Hei ja tervetuloa seuraamaan, kun keskustelemme miesten taitoluistelusta ja siitä, miten tämä urheilulaji on vuosien saatossa muuttunut. Haastateltavina meillä on tänään Konsta Kovanen. Kuinka kauan olet luistellut, Konsta? 5 vuotta. Ja missä seurassa luistelet? Jyväskylän taitoluisteluseurassa. Ja Tero Hämäläinen, joka on myös Konstan valmentaja ja itsekin luistellut aika monta vuotta. Kerrotko hieman urastasi? No 15 vuotta oikeastaan kesti tämä kilpaluisteluura, siitä 14 vuotta yksin ja sitten 1 vuoden pari luistelua. Ja kuuluin maajoukkueeseen useamman vuoden ja Suomen mestaruusmitaleja sitten nuorten ja aikuisten sarjoista. Ja nyt tällä hetkellä tosissaan, niin kuin sanoitkin, niin valmennan sitten lähestulkoon päätoimisesti. Konsta, miten tutustuit tähän lajiin? No mun sisko luisteli muodostelmaluistelujoukkueessa. Niin kun mä oon jäähallilla roikkunut, niin sit mä siitä itse sitten ajattelin, että jos mä vaikka kokeilisin yksin luistelua. Ja innostuitko heti lajista vai? No aika lailla. Joo. Kuinka kauan tai kuinka usein harjoittelet? 6 kertaa viikossa jäällä ja 5 kertaa viikossa sitten oheisella. Mitkä ovat tämän harrastuksen huippuhetkiä? No kilpailut ja jäänäytökset ja sellaista. Entäs mitkä on sitten niitä ikävimpiä? No ehkä viikonloppuisin, jos on aamujäitä, niin ne on aika tuskaisia. Tuntuu, että voisi jäädä nukkumaan, Joo. eikä lähteä hallille. Entä Tero, mikä sinua innosti kokeilemaan? Mä en mennyt ensinnäkään millään oppia luistelemaan. Äiti kertoi sitä, että kaiken maailman luisteluja kokeiltiin ja sitten kun opin, niin sitten olin vaan sanonut äitille, että haluaisin niinku semmoisen luistelut, missä ei ole mailaa, että en halunnut pelata mitään. Ja sitten vaihtoehdot oli tosissaan sen jälkeen aika vähissä, että pikaluistelu ei Lappeenrannassa silloin, missä niinku on syntynyt, niin ei ollut, niin sitä äiti vetää toistuvaharjoituksia ja sillä tiellä ollaan. Se purasi oikeastaan sitä aika lailla saman tien. Katsotaan sitten pätkä Konstan harjoituksista. Mitä tässä tapahtuu? Meillä oli Lutsi ja Rikki oli tuossa yksityistunnilla, niin oli se juttu mitä tehtiin ja tässä on sitten vähän valmistavia harjoitteita lähinnä tuohon Lutsiin. Harjoitellaanko tuossa sitä hyppyyn lähtöä? Joo, niin siinä on se valmistautumiskaari, taakseluskaari, se oikea asento, olkapäätä tonne päähän. Tämmöisillä pikkujutuilla niitä yleensä tehdään. Entä mikä tämä? Joo, tässä on taas sitten rippiin, niin periaatteessa tämmönen rotaatioharjoitus ja sitten tuo alastulo. Mikä tossa nyt ei ollut sitä kovin kummallinen. Nyt näyttää sitten. Onko se nyt sitten oikea oppinen? Se on aina, että sanoo, että tehkää sille niin kuin mä sanoin ja sille niin kuin mä näytän. Tuntuuko joskus tylsältä, kun joutuu toistamaan monia kertoja samaa liikettä? No, onhan se välillä aika viivästyttävää. Mutta varmaan sitten kun oppii jotain uutta, niin se palkitsee. Joo. Eroako hyvänä pidetty miesluistelija nykypäivänä jotenkin siitä, millaisena hyvää taitoluistelijaa pidettiin aiemmin, vaikka 10 vuotta sitten? No, meille tuli sen Salt Lake City olympialaisten jälkeen, kun oli pariluistelussa se arvosteluskandaali, että siellä jaettiin ne kultamitaalit, kun se yksi ranskalainen tuomari, niin saatiin jotenkin nämä lahjussyytteet sinne. Että sen jälkeen meille tuli uusi arvostelujärjestelmä. Ja nyt tämä uusi arvostelujärjestelmä niin vaatii tosissaan paljon enemmän sitten näiltä pirueteilta ja muilta niin kuin askelsarjoilta ja näin edespäin. Ja sitten hyppyjen tavallaan pisteet, mitä niistä saadaan, niin on tietyllä tavalla laskenut. Et ne ei enää sillä tavalla välttämättä ratkaise niitä, että iso osa pisteistä tulee edelleen niistä hypyistä, mutta nyt sitä kaikkea muutakin arvostetaan. Eli ollaan menossa enemmän ehkä siihen suuntaan, mitä se oli 80-luvulla silloin, kun oli vielä pakolliset kuviot ja muuta, jolloin sitten John Garrett ja muut tämmöiset tosi esittävät tai taiteelliset luistelijat pärjäs, jotka ei ollut teknisesti ihan niin taitavia. Ja sitten oli kumminkin nyt ennen tätä uutta arvostelujärjestelmää niin Plusenko ja Jakurin, jotka nosti sitten tämän lajin ihan eri tasolle.
että ilman 2 neloshyppyä ohjelmassa ja ne piti yhdistää vielä 3 hyppyä, niin et voinut voittaa mitään. Nyt 2 edellistä maailmanmestaruutta miesten sarjassa niin on mennyt ilman neloshyppyä. Katsotaan sitten vielä pätkäharjoituksista. Mitä hyppyä tässä harjoitellaan? Lutsia. Opetteletko sitä siis tällä hetkellä vai? No joo. Kuinka kauan Konsta yleensä opettelet jotain hyppyä, uutta hyppyä? No, en mä silleen osaa sanoa kuinka kauan, mutta aika kauan. 10 000 toista. Harjoitellaanko tässäkin jonkin hypyn? Tässä on sitten lutsien ja harjoitu periaatteessa rytmiä sitten tuolla alkaa. Sitten sitten. Täällä on rotaation kautta ne oikeassa harjoituksessa, tai oikeastaan mulla niin oikeastaan kaikissa harjoituksissa. On kaikkea hyppyjä perusta. Kiitoksia, että tulitte haastateltaviksi. Kiitos. Kiitos.